No niin, nyt olisi aika mennä Järvenpään levymessuille. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Täällä oli joku Bum Bum Mama-ravintola. Niin lähdetään kattelemaan vähän Suomi-levyjä läpi. Pienen listan teen, mikä kiinnostaa. Katsotaan, löytyykö mitään. No niin, siinä on se ensimmäinen. Freddy 70 tänään. Onko toka kuinka harvinainen Disco Freddy, niin ehkä nyt ei kuitenkaan. Tumppia. Pellejä. Seija Simola. No niin, Kikkaos kaikki onneksi löytyy. Disco Jungle, Seppo Rannikko, tää olisi kiinnostava. Ja Hurrikanesta oli joka laareissa. Nais ihan kiinnostavaa, mutta 20. Ei ehkä. Hei, Viki. Tää oli mulla puutelistalla. Tätä mä kiinnostais, mut valitettavasti levyssä oli sit sellainen naarmu, etten viittinyt 10 maksaa siitä. Ehkä se tulee joskus vastaan sitten. Siinä olisi toinen, mikä kiinnostaisi, Petrian Pettersson, mutta se on kallis levy, 75, vähän liikaa. Tai paljonkin liikaa. Kirka. Siinä ei ollut hinta. Olko. Ja Nisa, huippulevy. Tientetään. Kirka. Tää voisi olla.
Disco Rock 30. Mikä tosta tekee niin kalliin? Siinä on levykeisari. Lempi puuhassaan. Terve, Löytyykö mitään? Järvenpäässä ollaan ja hei, meillä on täällä näin mahtivieraana levykeisari Jaan. Kanssa suosittelen ehdottomasti tilaamaan kanava, on Suomen paras kanava. Ei Joo. muuta kuin lisää vaan levyesittelyjä sinne niistä. Joo. Unohdat ne proge-jutut nyt kokonaan. Se on kyllä aina vähän pitää progea. No joo, pitää olla, ei tietenkin. Että hyvin minuutin biisit on proge. Mä oon kuullut 2 minuuttia. Kyllä, mitäs levymessuilla oltiin, niin mitäs? Sä ehdit jo kassiin viedä autoon, niin Joo, hankintoja tehty. mä ostin lähinnä hyllyn täytettä, että siinä olisi progea viitti esitellä tässä hirveästi. Ja tällaista perus, mitä on joskus myynyt ja ostanut nyt takaisin Janis Joplinia. Ja No niin, se on Ja- niin ja Nisa Soraja se nyt oli. Nisarojan, se on kympin arvoinen Joo. sijoitus ehdottomasti. Nisa on ihan mahtimimmi. Ihan mukavat pikkumessut oli kyllä. Joo, Itsekin tuli ostettua vähän levyjä sieltä. Pikaisesti kattoon. Flying Saucerin Rockabillyä. Tämä oli kova bändi silloin 70-luvun, 80-luvun alussa. Mutta en mä muista, kun tämän Some Like Hot biisin täältä levyltä, mutta nyt se on vihdoin takaisin. Ja Kirka-kirjan innoittamana, onko tämä nyt Kirkan 3. levy sitten? 20 alkuperäispainossa, aika, en tiedä, ihan hyvä hinta mun mielestä. Ja tämä jäi Tampereelle 25 €, nyt sain 20, nyt ollaan tyytyväisiä ja ei siinä vielä kaikki. Sitten vaan sinkut tähän. Niin, Madonna, no niin joo, ne sinkut saamme. Mä luulen, että ne sinkut taitaa, mutta ei. Madonna yksi Cherish. Tämmöistä sinkkua ei ollut, ja onhan mulla täällä sitten CD-täkin vielä. Jaanin bändin Tuntematon. Joo. Tämä ainoa tämmönen painettu levy, että muuten on tästä punkkimänike do it yourself. Tää karahka on heviä. Joo, Heviä, tässä oli ihan, onko tää sitten teidän uudempi? 2024, joo, tässä oli. joo, siis yksi levy on tehty ja yksi on teonalla tässä. Joo, joo. Muutamat sinkut on tehty. Spotifysta kuuntelin, niin oli Joo. ihan hyvä meininki. Tässä Aikaisempi tuntematon levy. Aikaisempi tuntematon. Tämä on tällaista aika monipuolista suomirockia, että on folkkia, punkkia, metaliä, bluesia, niin suomirockia, niin tämmöinen mun kaveri kuin Saku, Kruuksin Saku, niin itekseen vei valikitaraa ja soittelin näitä. Ja mä jossain vaiheessa patistelin sitä keikoilla, että eka lämpäriksi ja sitten mä vähän saluttanut itse siihen mukaan. Ja kaksin aina kaunisimpia. Kyllä joo, sulla on siellä sun kanavalla on live-videoita. Joo, Live-videoita erilaisista tapahtumissa, missä olette ollut esiintymässä. Joo. Esiintymässä. Mites kauan sä oot nyt niitä levyvideoita tehnyt? eikö se viime kesänä joskus, viime keväällä? Ainakin viime kesänä joo, muistaakseni mä olin mökillä, niin Joo. kattelin niitä No, kyllä. harva se ilta joku video. Joo, ne taisi osua johonkin suoneen sitten. Että jos ne samat tiedät sitten ilmestyisi sunkin feediin, niin No joo, kyllä varmaan se kotimainen. vielä tulee muukilla, aloitin näin. Joo, sulla oli niitä Niin, joo. esittelyvideona yksi artisti kerrallaan läpi. Mikä Kyllä niitä tulee lisääkin vielä. No niin, jotenkin. kyllä joo. Miljoona sadetta ainakin uhkailit tuossa noin. Joo, Tai lupailit. Joo, Kumminkin otetaan. kyllä, joo, tulee ihan ensi viikolla varmaan. Mulla ei ole varmaan 1 100 kuin marraskuun single, mutta musta tuntuu, että mä taidan pärjätä sillä, Joo. sillä sitten, että se on hyvä. Synttärikuukausista aina voi marraskuussa sitten kuunnella. Joo, sitä se oli tuossa keikallakin, kävin Riihimäellä viime lauantaina. Se on kyllä toivotun kesäbiisi, se on marraskuun jotakin. No niin, se sopii suomalaiseen luonteeseen Joo. kyllä, että niin marraskuuta kuunnellaan ympäri vuoden. Että. Kyllä. Niin, kun joku karikuuva-videokin, siinä on ihan älytön määrä nyt sinkkuja sun muuta ja jotenkin kuuntelisi aika aliarvostettujakin tekijöitä Suomessa, niin No niin, niitä jotenkin kiva saada vähän pinnalle. Ja miten siltäkään, niin kuin, onko se 1-20 suosikkia CD-nä ja
muuten ei niinku mitään kokoelmalevyä sieltäkään kaverit ole ikinä Onko tullut. ne sitten jotenkin mennyt sitten eri kustantajia, vai ne kaikkihan taitaa olla Patserilla ja Universalilla, tai millä ne nyt on nykyään. Joo. Sitten. Muutamalle yhtiölle se on tehnyt. Niin. Se on kyllä tosi hyviä semmoiset, niin siinä on käynyt semmoisia, että olet tehnyt näitä videoita, missä on, niin käy niitä ilmi, että mitä puuttuu. Mullakin tuli semmoinen, niin mä hankkin ne kaikki Tapsan levyt, myös kaikki ne semmoiset hömpömmät levyt, eikä vaan niitä niin Joo. muuta ne. Vähän kattelin tuolla, Joo, silloin on kunnianhimoisiakin levyjä. Ja... no just niitä, ja itse asiassa siinä kirjassahan se, niinku, se keskittyy vaan niihin, Joo. ja sitten se keskittyy vaan niinku sen kavereihin, kenen kanssa, kenen mökillä se on ollut tunnettuja juttuja. Joo. Vittu se kirja oli kyllä musta ihan perästä. Joo, muakin vähän häiritsee, kun se on joku aihe ja sitten ne vuodet hyppii siinä. Ja sitten mennään seuraavaan aiheeseen. Niin, Tullaan 70-luvulla ja sitten tullaan 90-luvulla. Ja... kronologisesti pitäisi mennä. Että vanhat ihmiset ei pysty tämmöiseen hyppelyyn enää. Voi suoraan hypätä ne lapsuuspuistot. Niin, no joo. Mennään ekaan levyyn. No ne lapsuusmuistokin voi olla ihan hyvin. Mun mielestä ainakin Fredrik ja Danin kirjassa ja Kirhan kirjassa Niin, ja Mustan kirjassa oli se alku. Kuvataan sitä Helsinkiä, vanhaa Helsinkiä, mikä joo, on ollut, niin niistä kohdista mä oon kyllä tykkään. Ja muukin kirjassa on ne Alkon hinnasta. On niistä. Joka vuodella. Oli. Miten muukin kirjat oli joku rajoitettu painos vai miten? Ei ole. Kyllä niitä on monta sarjaa. Niin siis joo, siis silleen joo. Että Joo. 4 on pitkältä. Tulee varmaan, tulisiko tänä vuonna. No niin. Tämä on koittanut kysyä. Niin. Ihan, että osalla mahtuu elämä siihen 300 sivun. Se on vasta eka 20 vuotta muukilla. Ja sitten on virtasvaihe ja sitten on kontravaihe ja sitten on, en tiedä pääseekö se tähän päivään sitten tässä 4. kirjassa, mutta sitten uhkasi sellaista, että se kirjoittaa vielä tulevaisuudesta yhden kirjan. Oikea asenne. Oikea asenne kyllä. Joo, se oli jossain, että kun ei jaksa kantaa, pakko jaotella vähän. No niin, joo. No tietysti sarjakuvista ja rock'n'rollista. Ja... Se on paljon kerännyt tekee kaikenlaista. Joo. Joo, vaan noin kirjat on vähän turhaan hintavia ostaa. On ne nykyään joo. Ei ole. Minäkin jopa muistan Anttila. No niin joo, Anttilasta sai halvalla ja leviä sai halvalla Anttilasta aikoinaan. Mutta katoavaista on. Joo. Katoavaista on kaikki. Joo, silloin oli itse vielä, mä olin 90 syntynyt, niin Anttilasta tuli pyörittyä. Ja sitten kun oli just siinä mopojässä ja vähän siinä, niin sitten oli just tällaista, että mulla oli se Ville Lupinäkin, mistä ei ole mun mielestä kuin se yksi painos, mikä tuli silloin. Pitelin sitä kädessä, ja sitten mä ajattelin, että ehkä mä sitä seinällä pärjää, ja en ole sitten sen kommi sitäkään nähnyt. No niin joo, kyllä joo, ne meni sitten, mutta aika äkkiä ne katosi sitten Anttilasta moni. Vinyylit sitten yritti vähän jotain pientä paluuta. Me sai sen karjalaisen Lännen Jukka-levyn ostettua 20. Joo. 20 Anttilassa ja nyt siinäkin näyttää hinta pyörivän satasessa. Tosin ei sillä mitään merkitystä, koska en mä sitä myymässä, koska mä tykkään sitä levystä. Aina silloin tällöin tulee kuunneltuun aina niitä. Mullakin on yksi Lapin tuttava, niin se on oikein veistä haavassa, kun mulla on se ekan Lännen Jukka ja sitten 2 puuttuu. Ja sitten sanoi, että mä en oikein Karjalasta edes välitä, että mulla on kyllä ne Lännen Jukka-levyt yllässä. No niin joo, kaikki ne löytyy ja ne on ostettu kaikki just yli 20 kappaleita. Ja silloin kun Rebels oli joltain, Polkkavilja Rebels joltain messulta ja silloin se yhden jälkeen. Keskussahan tulee kovia, Karjalaiset tulee uusi levy ja Sietro Tulli ja Anssi Kela. No niin joo, mä oikein tämän vuoden julkaisusta nyt on silleen seurannut, että Uhrit-nimiseltä hardcore-bändiltä on tulossa levy, mitä mä odottelen. Ne oli nauhoittanut levy jo kertaalleen, mutta ilmeisesti ne sitten tuli punkspuusyytöksiä yhteen soittajista, niin ne ilmeisesti haluaisi koko levyn sitten ja kai nauhoittanut ne tuodosta uudella muusta. En ole ihan varma, miten se kyllä on mennyt, pitäisi varmaan kysellä niitä sitten joskus. En oikein muista levyjä tiedäkään, mitä nyt on tulossa tai mitä nyt odottelisi. Mä en vielä käynyt tähän videoon. Eilen kuuntelin, niin EMPstä tilasin, niin se tuli sitten viikon niin julkaisupäivästä. Aika vähällä mainonnalla huomasin, että Pentagramilta oli uusi levy. Okei, no niin joo. Sekin äijä porskuttaa vielä. No joo. Kannattaa katsoa semmoinen, tai jos
Se on tietysti vähän YouTubestakin löytyy, mutta ei niinku ehkä kaikista herkimmille, mitä se aineiden käyttö voi pahimmillaan saada aikaan. Joo, silloin oli aika raju tausta kyllä. Mä luin kanssa siitä silloin, kun se sitten tuli niinku takaisin siinä ja ne oli kyllä tosi kovaa musaa. Ja ei tässä muuten ainut uusi levy nyt tänä vuonna melkein on niin Tumppivarosen Niin, presidentti EP. Mä tykkäsin kyllä siitä. Joo. Se on tietenkin vanhojen miesten musaa, mutta Joo. kuitenkin joku siinä oli semmoinen, että musta elokuvitka niin semmoinen ihan väärällä aikakaudella se levy. Tykkäsin siitä kyllä. Että. joo. Tosiaan Riihimäelle tuli käyty Miljoonasarjalla viime viikonloppuna ja nyt pitäisi viikon päästä mennä katsoa eri alaytistä, sain Broililta joululahjasliput ja No niin. Tumppivaronen on myös siellä. Nyt tämmöinen takoforma, niin kätevästi Riihimäen asemalla, niin ei tarvitse niin etsiä hortoilla yhtään sitä. Se on ihan hyvä, joo. Mäkin on tyytyväinen. Malmille on tulossa yksi hardcore-keikka. Joo. Riittää, että kävelen. Joo. Se kuulostaa ihan mun jutulta sitten. Mm. Mun jutulta sitten näkee muitakin bändejä. Joo. Niin samoja vanhoja bändejä. Joo. Tää on nähnyt moneen kertaan. Mut hei, tämmöiset jutustelut tuli tällä kertaa tähän väliin, mutta niin tilatkaa, kuulkaa Jaanin kanava ja niin se on ihan parasta YouTube-viihdettä, jos haluatte pysyä vinylihommissa mukana muissakin kuin hardcore- ja iskelmahommissa, mitä tällä nykyään tuntuu enää löytyvän. Koitetaan laajentaa. No niin hei, se on moi. Moi.